Joka uskoo Jumalan poikaan, hänellä on todistus itsessänsä. Joka ei usko Jumalaa, tekee hänet valhettelijaksi, koska hän ei usko sitä todistusta, jonka Jumala on todistanut pojastansa. Tämä on se todistus. Jumala on antanut meille iankaikkisen elämän. Ja tämä elämä on hänen pojassansa. Jolla poika on, sillä on iankaikkinen elämä. Jolla Jumalan poikaa ei ole, sillä ei ole elämää. Tämän minä olen kirjoittanut teille, jotka uskotte Jumalan pojan nimeen. Tietääksenne, että teillä on iankaikkinen elämä. Ja tämä on se uskallus, joka meillä on häneen. Että jos me jotakin anomme hänen tahtonsa mukaan, niin hän kuulee meitä. Tämä on valtava todistus. Me ei uskota tunteita, me uskotaan tätä sanaa, mikä on kirjoitettu. Meidän teot on sitä sun tätä, meidän tunteet on mitä milloinkin, mutta sana on se, joka pysyy. Jumala on todistanut sen ja on sen laittanut kirjoittamaan tähän Raamattuun, niin se on se, joka pitää.